Kun maastopyöräilijä ostaa gravel-fillari, niin ne reitit on pikkusen erilaisia kuin maantiepyöräilijöillä. Ensin mennään soralle, sitten halutaan vähän oikasta ja kohta ollaankin poluilla. Alkuun ehkä katsotaan Trail Mapista vihreitä polkuja, mutta aika pian ollaan niillä keltaisillakin. Keltaisetkin polut usein menee vielä gravel-fillarilla ihan ok. Sitten kun lähdetään poluille, nousut on usein aika jyrkkiä ja siihen tarvitsee lyhyen välityksen. Jos on riittävän lyhyt välitys, voi keskittyä siihen ajamiseen, jolloin sillä gravelillakin pääsee vähän hankalimmista paikoista. Jos välitykset ei riitä, menee liian paljon huomiota polkemiseen ja siihen, että saa riittävästi vääntöä jaloista. Iso vääntöä saadaan esimerkiksi tämmöisellä maasturin pakalla. SRAMin maailmassa vapaarattaassa on pieni ero, onko se maantiellä vai maastossa. Graveli on siis maantiellä. Sillä on XD-vapaaratas ja XDR-vapaaratas. Tässä on kiekko, jossa on XDR-vapaaratas. Maasturin kiekko ja tässä on XD-vapaaratas. Pikaisesti kun katsoo, ne näyttää ihan samalta, mutta ei ne oo. XD-vapaarattaassa nämä tämmöiset hampaat on 1,85 milliä korkeammat. Laitetaan tuohon kuva vierekkäin näistä vapaarattaista, niin sen näkee ehkä paremmin. Tähän gravelikiekkoon, XDR-vapaarataskiekkoon voi laittaa ton maastopakan, mutta sitten tänne alle pitää pistää 1,85 millin prikka. Miksi se prikka tarvitaan? No, se on sen takia, että tämä maastopakka on tämmöinen kupera, eli tämä isoin ratas tulee tuonne niin kuin pinnoihin päin huomattavan paljon enemmän kuin se gravelipakka. Pistetään taas tuohon kuvat vierekkäin, niin pystyy näkemään. Molemmat siis saa asennettua samalle kiekolle, samalle vapaarattaalle, kunhan se on XDR. Mä olisin kuitenkin sitä mieltä, että ennemmin kannattaa hankkia oikein vapaaratas, ei tarvitse mitään prikkoja. Nyt, että voi käyttää maastopakkaa, tarvitaan maastovaihtaja. Gravelpakalle riittää gravelvaihtaja, mutta ei muuten maantievaihtaja. Jos tuosta tönärillä mittaa tuon pakan korkeuden sillä, että iso ratas on pöydällä ja mittaa tuohon lukkorenkaaseen, nähdään, että tämä gravelpakka on muutaman millin matalampi. Todennäköisesti siis vaihtajan säädöt ei toimi sillä, että vaihtelee pakasta toiseen samassa pyörässä. Ja sitten tullaan siihen ketjuasiaan. Eagle-kasetille käytetään Eagle-ketjua. Explorer-kasetille käytetään flat top-ketjua. Nyt uudet Transmission pakat käyttää myös flat top-ketjua. Eli siinä kohtaa mennään taas uusiksi. En tiedä kuinka ne menee, mulla ei tässä nyt semmoista ole. Tässä mulla nyt on käytetty flat top rivali ja käytetty XX1. Eli tää XX1-ketju on tommonen perinteisen muotoinen, kun taas tää flat top-ketju on tommonen hyvin korkea, se on kapeampi. Flat top-ketjussa myöskin nämä rullat täällä ketjun sisällä on pikkusen ylikokoiset. Puhutaan 10 milleistä. Eli flat top-ketju on kapeampi, siinä on noin isokokoiset rollerit. Jos ajaa maastoketjulla, maantierattaalla, niin se maantieratas tuntuu vähän niin kuin kuluneelta. Nyt kun on tullut SRAMin Transmission vaihtajat maastoonkin, niin Transmissionin flat top-ketju on mitä ilmeisemminkin samoilla mitoilla kuin toi maantie flat top-ketju. Tää on nyt vielä perinteinen Eagle takapakka, joten tämän kanssa pitää käyttää maastoketjua ja Eagle takavaihtajaa. Transmission takavaihtajan kohdalla ongelmaksi tulee se, että gravel-pyörässä pitäisi olla se takavaihtajan kiinnitys, semmoinen UDH yhteen sopiva. Mulla on nyt toistaiseksi riittänyt
toi normaali gravel takapakka 10-44 hampaaseen, 40-piikkinen eturatas. Se loppuu kesken kovassa alamäessä asfaltilla ja jyrkimmissä ylämäissä se on aika raskas välitys, mutta sillä nyt toistaiseksi on menty. Täytyy siis komittoitua sillä, että yhdellä pyörällä ajetaan joko maastopakalla tai gravelipakalla. Muuten se menee aika säätämiseksi. Mutta jos koet tarpeen saada lisää välityskaalaa graveliin, niin tuolla käyttämällä maastopakkaa, maastoketjua, maastovaihtajaa, muuten normaali gravelisetti eli Rivali Force Ready kahvat ja kammet sieltä maantiesarjasta. Mä jatkan vielä toistaiseksi tällä Explorer-setillä eli 44 piikkiä takapakassa. Katsotaan sitten kuinka paljon se harmittaa jossain isoimmissa ylämäissä. Mutta siihen asti nähdään poluilla. Moi moi!